uutisista hyvää iltaa. Tänään aiheitamme. Uuden tutkimuksen mukaan tuulimyllyihin kuolee pelättyä vähemmän lintuja. Festinglainilla on uhkaava polttoainevuoto. Ulkomaan kirjeenvaihtajamme Korppi raportoi Irlannin rannikolta. Lisäksi kerromme merikotkien tilanteesta nykypäivänä. Ja lopuksi katsahdusurheiluun sekä päivän lentosäätietoihin. Juuri valmistuneen tutkimuksen mukaan tuulimyllyjen aiheuttamat lintukuolemat ovat vähäisiä. Tutkimustulokset perustuvat Höksoran saarella tehtyihin havaintoihin 2 vuoden aikana. Otetaan puhelinyhteys tutkimuksen johtajaan, professori Helmipöllöön. Professori Helmipöllö, olette tutkineet lintukuolemia Höksoran tuulimyllyllä nyt 2 vuoden ajan. Mitä voitte sanoa tutkimuksesta? No joo, näiden 2 vuoden aikana en ole löytänyt ainuttakaan lintua, joka olisi menehtynyt tuulimyllyonnettomuudessa. Muutama ruumis on löytynyt, mutta heidän kuolinsyyt ovat olleet niin sanotusti luonnolliset. Risteilijäalus Festinglainilla tapahtui tänään uhkaava polttoöljyvuoto. Vuoto tapahtui tankkaajan unohdettua sulkea polttoainesäiliön korkki. Vuoto pystyttiin tyrehdyttämään henkilökunnan voimin sulkemalla polttoainesäiliö. Öljyä pääsi kuitenkin valumaan mereen pieni määrä. Kalastusta vuotokohdassa tulisi välttää. Ja seuraavaksi ulkomaankirjeenvaihtajamme raportti Irlannista. How is it here in Ireland? Well, on the west coast of Ireland we don't have blue algae because the water here changes so much because of the current. We have the North Atlantic stream and it hits the coast of Ireland. So the water in Ireland is quite warm, but there's a lot of current. So it can be dangerous to swim in some areas. Jaha. Merikotka on maamme suurin petolintu. Tällä hetkellä Suomessa elää noin 1500 merikotkayksilöä. Vuonna 2009 kuoriutui ennätykselliset 349 poikasta. Sitten urheilu. Tänään järjestetyssä lokkien lentokilpailussa Lakki Lokki otti ensimmäisen sijan 500 metrin pyrähdyksessä. Lokki Joonatan puolestaan epäonnistui kiihdytyksessä ja jäi kisassa viimeiseksi. Västäräkkien pyrstönpyörittäjä mestari Vänski on juuri tullen tiedon mukaan loukannut pyrstönsä, eikä näin ollen pysty olemaan mukana MM-pyrstönpyörityskisoissa. Ja saariston lentosäähän. Tuulen suunta vaihtelee ja nopeus on 3 solmua. Näkyvyys yli 10 kilometriä ja vähän pilviä 100 jalassa. Maksimilämpötila 15 ja minimilämpötila 2 astetta. Tässä kaikki tänään. Hyvää illan jatkoa.